nämä sivukaaret tuolta irti, että saa hitsattua nämä jalat valmiiksi. On niin paljon helpompaa tässä pöydällä tehdä se ja ne oli vaan tuolla parilla heftillä kiinni. Otan ne yksitellen pois ja laitan takaisin. Kaikki mitä voi tehdä tässä pöydällä, niin kannattaa hoitaa, tulee paljon siistempää jälkeen. Siinä on aika lailla tuulilasin vahvistus nyt. Ei nyt aivan täydellinen, mutta mä luulen, että se on ihan hyvä. Ainakin se täyttää ton AKK:n säännön, joka sanoo, että toi kaari tosta ei saa, se antaa periaatteessa 10 senttiä sille tilaa ja sen nyt aivan reilusti, jos tosta kattoo, niin se on, riippuen mistä kohtaa sen kattoo, jos ottaa sen tosta tuolta kohdasta, niin se pysyy noin 5-6 sentin sisällä sitten ikkuna-aukosta. Eli säännöt se varmasti täyttää. Jos mä nyt tekisin uudelleen, mä ottaisin ehkä vähän jyrkemmät mutkat tänne, jotta saisin sen vielä vähän lähemmäksi tätä kattoa tosta. Ja näin, mutta se on aika hyvä. Se on aika hyvä, mä luulen tossa. Tosta on myös hyvä lähteä ne kattoputket vetämään. Ne saa vetää tuohon suoraan ihan kiinni tonne kattoon asti sitten. Kattoputken sovittelu tossa. Ei siinä en mä oikein muuta konstia tuohon muuta kuin ensin karkeasti leikkaa noi jiirit tohon ja sitten vaan 20-30 kertaa sovittelee ja aina tuolla rälläkän hiontalaikalla vetää. Haastavan tästä tietenkin tekee se, että kun toista päätä vähän hioo, niin se ikään kuin, varsinkin kun moneen suuntaan nämä mutkat, eli se vähän niin kuin kääntyy aina tämä koko setti. Pitää osata ottaa huomioon, että taas välykset kasvaa jossakin sitten, jos toista päästä hioa. Varmaan mic-hitsauksessa semmoset niinku välykset, sen pystyisi tehdä paljon paljon karkeammin tämän homman ja ne välykset saattaa millin pari, niin on aivan vielä niinku tosi hyväkin, että siellä on semmoinen välyys, mutta tällä tikillä ei oikein ihan hirveän hyvistä saa silläkin jonkin verran täytettyä, mutta se tuo ihan todella paljon lämpöä kyllä siihen kappaleeseen sitten. Ja toi on nyt tossa aika hyvin. Mä muuten en pysty tätä edes heftaan paikalleen. Mä joudun sen jättää irralleen ja vasta sitten hitsaamaan, kun mä pudotan tätä häkkiä alas, koska mä en pääse kiertämään tuulilasin yläputkeen. Se täytyy ensin siihen hitsata ennen kuin voi vetää tän tohon päälle. Joten se jää nyt irralleen. Mutta samaan tyyliin tää toinen puoli ja pitää vielä ennen kuin tosiaan laittaa, niin vielä penkkiä sovittaa paikalle ja katsoa, että tänne tosiaan mahtuu sitten kypärän kanssa sisällekin. Sattumalta löytyi just tällainen pätkä putkea, joka on ihan sentistä kiinni, riittääkö se tähän, mutta yritetään saada riittää, ettei menisi kovin paljon hukkaa. Tuossa hetki sitten
varmaan joku oikosulku tässä lampun johdossa. Mä heitin tuon putken jotenkin siihen lähelle ja olisiko se tökännyt tosta jostain piuhasta läpi, kun on välähdys ja sulakkeet meni. No, siinä nyt tässä vaiheessa siis putki, se pää on ton näköinen, vielä aika karu, mutta se on niin kuin suurin piirtein hehtaarilla siellä. Oikeastaan sitä ei kannata tässä vaiheessa enempää nyt lähteä vielä hiomaan. Lähdetään tekemään tänne päähän nyt myös sitä oikeeta lovea ja sitten vuorotellen hiotaan nämä kohdalleen niin, että se tulisi ihan täydellinen tuo sovitus. Joo, hyvin se lähti tuohon menemään. Se olisi nyt jo varmasti ihan mikillä jo hitsattavissa siihen kiinni. Tosin tietysti tuossa on tuo keskikohta tuosta pääkaaresta, eli mä haluan sen keskikohdan tolle puolelle, joten hiomalla vaan hiljaksi menemään niin, että se menee siihen kohdalleen ja sillä tavalla, että saataisiin noin sovitteetkin vielä ihan täydelliseksi. No nyt on noin sovitteet ihan täydelliset. Sitä tuli nyt todella moneen kertaan tuossa edestakaisin soviteltua. Oikeastaan mulla oli ne jo tosi hyvät siinä pitkän aikaa, mutta kun piti saada hiottua se niin, että se menee ton viivan tuolle puolelle, eli keskikohdan tuolle puolelle, kun tuohon tulee tuo toinen putki, niin nyt se on ainakin hyvä siihen hitsata. Mutta tosiaan niin kuin tuossa totesin aiemmin, niin ei löydä vielä hefteihin niitä, vaan vasta siinä vaiheessa, kun toi on saatu kokonaan hitsattua tää tuulilasiputki tosta. Okei, mitäs putkea me lähdettäisiin seuraavaksi työstää? Meillä siis toi perusrakenne tuossa alkaisi olemaan kunnossa. Sinne tulisi tietysti pääkaaren ristikko. Semmoinen ajatelu, että mä tekisin sen varmaan aika viimeiseksi. Nämä diagonaalit, niissäkään ei pitäisi olla, ja itse asiassa ei ihan noin ehkä tehdä niitä. Niissäkään ei pitäisi olla ongelmaa. Nämä tuli nyt, eli tehtiin tuomaallinen tehtiin kattoputkista ja sen mä laitan paikalleen sitten kun saa pudotettua alaspäin oviputkia. Ei ehkä vielä.
Ei tos varmaan ehkä voisi jo hitsatakin lopullisesti, varmaan enemmänpää viiniseksi. Tuossa ainakin oviputkissa kun lähtee toi putki tosta, niin tonne tulee varmaan vähän tiukka paikka hitsata. Se mä ajattelin ratkaista sillä tavalla, että ennen kuin mä teen sen ristikon tuohon pääkaareen, niin mä pystyn kuormaliinoilla vetämään jolloin mä saan sitä taipumaan varmasti sen verran, että tuohon vaikka sanotaan 5 senttiä lisää tilaa, niin se pääsee täältä hitsaamaan. Eli oikeastaan tässä vaiheessa mä voisin vetää varmaan loppuun nämä kaikki saumat ja ottaa ainakin kertaalleen sitä sitten siitä alaspäin, tehdä ne päältä loppuun, panna kattoputket. Sen jälkeen varmaan niitä oviputkia vartenkin vähän riippuu, missä kohtaa se alin menisi. Niin tätäkin tännekin saa tilaa sillä tavalla tavata ja vetää kuormaliinoito yhteen, niin se varmasti sen verran antaa periksi tossa, että saadaan myös täältäkin hitsattua, mikäli me halutaan se alimainen putki tänne aika alas. En tiedä, se voisi olla jossakin tässä kynnyksen tasolla ja ylempi putki saisi tullakin täältä, joka käy vähän tässä ulkona ja jotenkin näin. Diagonaaleissa ei pitäisi olla, tuolta pitäisi pystyä sitten ihan ok varmaan hitsaamaan ihan sitten lopuksikin. Ei pitäisi olla mitään ongelmia. Myöskään nämä jotka periaatteessa vahvistaa tätä tuulilasia, tätä A-pilaria, niin siinäkään mitään. Ja sitten se VRC-kaari, joka menee tosta, niin VRC-putki, niin tuskin siinäkään. Pitää hirveästi miettiä vaan tätä hitsausjärjestystä ja sitä, että ettei kävisi missään vaiheessa niin, että johonkin saumaan ei sitten päästä enää käsiksi millään konstilla. Niin ei saa käydä. Tässä voisi tietenkin vähän siivota. Välistä on nyt ihan hirveästi tuota metallijauhoa, kun mä oon niin paljon rälläköinyt tuossa sisällä. Nyt on siis saumat hitsattu sen verran, mitä ne täältä altapäin menee. Ja aloin irrottelemaan noita bokseja tuolta, eli ne on vaan heftattuna. Sitten otetaan toista ruuvit auki ja kokeillaan, jos saadaan vähän puristettua sitä niin, että se tipahtaa sen verran alaspäin tuo koko häkki. Ja tietenkin tuolta perältä täytyy irrottaa. Että saadaan vähän alaspäin sitä ja päästään hitsaan tältä päältä kaikki loppuun. Kaari nyt on vähän tosta kiristetty kuormaliinoilla, noin että se pääsee putoamaan ja tästä kohtaa on nyt helppo tehdä nämä hitsaukset loppuun ja jatkaa sitten.
Häkki ei ehkä ihan niin paljon pudonnut tosta kuin mä olisin toivonut, mutta täällä kyllä mahtuu vetämään ainakin tässä vaiheessa nämä päälinjat ja täytyy pikkasen luovasti vaan miettiä, että vähän matkaa mä pääsen tuolta vielä ja seuraavaksi pääsen sitten täältä ulkopuolelta vetää loppuun sen, mutta vähän täytyy saada tosta ylöspäin ja samalla myös vaihdoin tuohon polttimeen ton pään, että se mahtuu vähän tiukempiin paikkoihin. Eiköhän se siitä. Tässä kohtaa on hyvä löydä jo kattoputketkin paikalla. Ne pääsee tuolta yläkautta myös hitsaamaan ja näyttää sieltä tuollekin tarpeeksi tilaa, että mä pääsen sen kiertämään ihan hyvin ympäri. Pääkehikko olisi nyt hitsauksien osalta valmis. Nostin sen jo takaisin myös näiden boksien päälle. Niitä ei ole vielä hitsattu kuitenkaan lattiaan, sillä ei ole kiirettä. Täältä onnistui ihan hyvin nämä tehdä. Tuo keskikohta sain kyllä kaartaa systeemi alas niin paljon, että sain ihan hyvin sen polttimen sinne taakse kyllä menemään. Mutta hieman oli haastetta, että kuitenkaan pää ei sopinut kypärän kanssa niin paljon nousemaan tonne, että olisin kovin paljon nähnyt ja piti vaan sitten vähän kerrallaan mennä ja aina peilin kanssa katsoa, mitä siellä tapahtuu. Ja kyllähän se ihan ok nyt toi. Ja sitten lähdetään tekemään lisää putkia taakse, diagonaalit. Mä luulen, että mä teen viimeksi vasta sen ristikon tähän pääkaarelle, jotta jos mun täytyy vähän puristaa sitä esimerkiksi sisäänpäin, että saadaan tehtyä ne oviputkien ulkoreunojen hitsaukset, niin se voisi olla semmoinen viimeinen juttu. Jes, siitä mennään eteenpäin. Eli vähän tuommoista sovittelua, että mitä mulla putke on jäljellä. Vielä siis tarvitaan takadiagonaalit 1060, alaoviputket 1230, yläoviputkit 1300, sitten tuulilasi pilarin vahvistus eli niin sanottu VRC-putki, mikä menee tosta, 2 kappaletta ton mittaisia. No takatuet eli pääkaaresta suoraputki tuonne takatuentaan ja pääkaaren ristikko. Toinen putki on yhtenäinen ja toinen on sitten 2 palasta. Eli ja sitten loput niin jos tonne eteen mä laitan, niin ne nyt on. No en tiedä, voi nekin olla aika yllättävänkin pitkiä tästä tonne iskaritorniin. Luulen, että mä kuitenkin onnistun ne vähän lyhyemmillä paloilla sitten tekemään. Mutta tässä nämä pääosat ainakin. Pikku laskutoimitus. Ton verran mä tarttisin putkea näihin ja ton verran sitä löytyy, eli näyttäisi, että sitä on liian vähän. Tosin mulla vielä on kyllä niitä, ainakin se sudeksi mennyt sivukaari ja jotain pikkupätkääkin tossa, joten eiköhän tehdä niin, että aloitetaan tekemään ja katsotaan lopuksi sitten. Jos vaikka yhden kangeen sitten hakisi lisää 38. Alemmat oviputket olisi tässä. Ne sopii siihen nyt hyvin. Tällä täytyy viedä tarpeeksi alas tämä, koska se
se VRC-putki täytyy lähteä 10 sentin päässä tästä liitoksesta ja se on tosta kohtaa, eli se pitää tuoda tähän juureen sekin putki. Pitää vedetään tarpeeksi alas. Ja sitten toinen juttu, mikä jos tästä tekee semmoset, jos siihen ylempään oviputkeen tekee semmosia pystytukiputkia tähän välille, niin niiden hitsaaminen on myös tähän vähän ongelma, eli ehkä kannattaa koko juttu hitsata nippuun vasta sitten, kun on ne putket, ne oikeastaan hitsattu tähän valmiiksi. Nyt kun tuota tavaraa alkaa tulemaan tähän eteen, niin tässä vaiheessa varmaan fiksui vetää nämä boksit jo lopullisesti tonne kiinni. Mitä enemmän tässä on sitä putkea edessä, niin sitä vaikeampi niitä on jälkikäteen laittaa. Ja joo, on tässä tulipalojen sammuttamiseen heti, niin ensimmäisenä paineilmaa tietysti, sillä saa pikkujutut sammutettua. Siinä on valmiina vesiletku ja tietysti toi vaahtosammutinkin löytyy tosta. Katsotaan millaisia tulipaloja saadaan aikaiseksi. Alempi oviputki olisi tuossa nyt hefteissä ja tästä tulisi tämä VRC-putki eli tuulilasipilarin vahvistus. Ja pitäisi täyttää nuo säännöt, eli se saa olla tuosta tuulilasi reunalinjasta 100 milliä ja tarkoitus varmaan olla myös aika lähellä näitä liitoksia tässä. Ja mä en halunnut sitä kovin kauaksi lähteä tonne päin nyt viemään, että muutenkin tää auton sisäänmeno jää aika ahtaaksi. Mutta mä näin tämmösen designin jossakin, että tässä on tarkoitus, että se ylempi oviputki kiertää tämän VRC-putken eikä leikkaa sitä tosta. Eli taivutetaan vähän ulospäin sitä ylempää oviputkea ja pitää tietenkin tässä vaiheessa laittaa ovet paikalle, että mä näen kuinka paljon sinne pystyy viemään sitä ja ehkä vähän leikkaamaan ovistakin palaa pois. Mutta joo, sovitteet on nyt täydelliset kyllä. Jos mikillä hitsaisi, niin varmaan se melkein ensimmäisen leikkaus ja vähän hiontaa, niin saisi hitsata kiinni jo, mutta ei nyt jää ainakaan hitsausjälkistä näistä kiinni, etteikö sovitteet olisi ollut hyvät. Ainoa vaan, että mä käytän ihan luvattoman paljon aikaa. Kyllä tämmöisen yhden putken tekeminen meni varmaan 2 tuntia tuossa äsken, että se ei ole ihan hyvä juttu. Ja toinen, että olin tekemässä vänkärin putkea tästä, mutta taivutin väärään suuntaan sen tosta, jolloin siitä tulikin kuskin puoli. Onneksi ei mennyt sen takia hukkaan. Siitä syntyi myös vänkärin puolelle sama putki. Tää tuli jo paljon nopeampaa sitten. Sovitteet on ihan hyvät. Täytyy vielä hioa näitä reunoja sen verran, että ne ei saa jäädä teräväksi, koska siihen on aika vaikea mitään kunnollista hitsiä tehdä. Se saattaa päälle päin näyttää ihan hyvältä, mutta ei varmasti rakenteellisesti kovin kestävä. Näitä taivutuksia mä mietin, en aivan vaakasuoraan, eli se vähän kallistaa niin kuin sisäänpäin, se ei varmaan siinä haittaa, mutta siinä on niin kuin
kuitenkin pitäisi olla tilaa riittävästi eikä se ole siinä edessä. Ja mieluummin mitä vähemmän te tarvii taivuttaa, niin sitä paremminhan se tukee myös tätä A-pilarin ylänurkkaa. Seuraavaksi varmasti se ylempi oviputki pitäisi nyt tehdä siihen. Ja se edellyttää sen, että me laitetaan ovet paikalleen, tai ainakin toinen niistä. Ei ollut ihan helppo saada tuota ovea tuohon paikalleen, mutta kyllä se siihen viimein meni ja se nyt siinä niinku ihan ok tuntuu olevan ja hyvät välykset. Eli siinä sen paikka olisi. Nyt täytyy purkaa täältä kaikki. Tuossa on varmaan, siinä on joku airbagi vielä ja sun muuta, että nähdään kuinka paljon ja miten me saadaan se putki tonne mahtumaan. Ja mulla ei vielä mitään suunnitelmaa oikein ole näiden ikkunoiden kanssa, säilytäänkö mä ne toimivana vai lukitsisiko ne yläasentoon vai mitä niille tekee. En tiedä miten näissä koupeissa, missä on se ikkunan pudotussysteemi, eli kun oven avaa, se pudottaa vähän ja nostaa vasta sitten kun ovi on kiinni, se ikkuna aivan ylös asti. Tuleeko siitä ongelmaa, jos sen lukitseekin aivan yläasentoon, niin tuskin se näihin listoihin nyt sieltä osuu, mutta teoriassa jotakin pientä mahdollisuutta kai siinäkin on. Ellei sitten lukitse sitä niin, että se ei aivan niin kuin viimeisiä millejä ole sitten sinne yläasentoon. Voihan se olla vähän kuuma kesäpäivänä ajella sitten. Olisi varmaan ihan mukava saada ehkä ne ikkunat auki sitten. En tiedä. Tää näyttää siltä, että tää ylempi oviputki mahtuu aika hyvänkin mutkan tekemään tänne ulospäin ilman, että se vielä osuu mihinkään laseihin ja ehkä jopa tosta kärsii vaikka vähän. Miltä korkealta se meniskään se putki, varmaan se lähtisi täältä. Tosta pystyy vaikka leikkaamaan pienen pala ehkä poiskin ja se mahtuisi tuossa ihan hyvin menemään ja kiertämään se VRC-putki ja tulemaan takaisin tonne eteen. Eli toi lasi varmaan mahtuisi aika hyvin tuolla olemaan edelleenkin. Miltä se nyt näyttäisi, jos putket menis tällä tavalla? Eli tuossa on tuulilasivahvistus, tässä olisi sitten ylempi oviputki, joka tekisi sopivan mutkan tänne ulospäin, kiertäisi tämän, eli kumpaakaan ei katkaista, kierrettäisi se tohon. Sen saisi tehtyä hyvin kahdella mutkalla, koska toi ei ole aivan kiinni tuossa reunassa, joten siitä päästäisiin suoraan tänne oven ikään kuin sisälle. Ja sitten siitä voisi tehdä vaikka 3 pystytolppaa näiden putkien välille. Tämä puoli AKK-sääntö sanoo, että se ei saa olla tämän oviaukon puolivälin yläpuolella,
eikä olekaan. Se puoliväli on jossain tossa, mutta kuitenkin lantiolinjan yläpuolella täytyy olla. Ja sitten hyvä taas viedä toi vähän alemmaksi, jotta tonne ohjaamon kulkukin on helpompaa, eli saa jalat tosta sitten yli. Ehkä ihan vähän voisi nostaa vielä. Mulla ei sen kummempaa mitään tieteellistä faktaa tohon on muuta kuin hahmottelin vaan, että missä se voisi olla. No, pieni nosto vielä, eli tuosta viivasta vähän ylöspäin. Nyt se näyttäisi aika hyvältä. Kyllä sinne vielä mahtuu ja täytyy tuossa vielä sen penkin kanssa ennen kuin hitsaa nippuun, niin vielä käydä läpi ja katsoa kaikki tilat kuntoon. Ja lähdetään tällä työstään putkeen. Katsotaan sopiiko. Sopivuus on kerrasta jo kohtuullisen hyvä, vaikka aika sotkuiset nuo mun merkinnät tuossa on, eli tuon pystyisi mikillä hitsaamaan. Ihan vähän sitä tuossa hion, mutta aivan lopullisen sovitteen niin teen sitten vasta, kun tää on valmis tää putki, eli taivutukset sun muut tehty. Tällainen siitä tuli. Tossa mä pidän sitä kohdallaan. Tonne merkkasin tussilla jo kohdan, mistä mä lähden tekemään sitä toista taivutusta. Eli se kiertää ton VRC-putken ja periaatteessa voisin sitä tuoda ihan vähän ulospäin. Mä mittasin jo tän välimatkan, että todennäköisesti tuosta ovesta ei tarvi edes ottaa mitään siivua pois, se mahtuu siellä olemaan. Eli se on noin 7 senttiä ulkona tuosta teipistä. Se varmaan mahtuu, ei ehkä ole mitään syytä enempää sitä tuodakaan tänne ulos, että tää voisi kyllä toimia ihan hyvin näin. Se on aika lähellä paikallaan. Tää pää tulee tosta ihan vähän alas vielä. Näkyy se jo aivan tuossa merkissään. Eli hiotaan nyt sovitteet kohdalleen. Täällä päässä päästiin jo aika lähelle ihan tuolla vannesahalla. Vielä vaatii hiontaa. Ja ihan vähän tosta nousee ylös, joten muutenkin tää näyttää aika suoralta, sen menee ton kynnyksen mukaisesti ja näyttäisi ihan hyvältä. No niin, rälläkkä katsaus. Ryöpi taas hajalla. Mä tuossa aiemmassa videossa siihen vaihdoin jo hiilet ja laakerit ja nyt vielä lyhensin tuota johtoa, kun sekin oli hajalla ja viikko pari niin se käy taas niin kuin ennenkin, eli se jotenkin syö ne hiilet heti pois ja siinä on varmaan jotain isompaa vikaa ja eihän tähän nyt olisi oikeasti kannattanut laittaa 20 € hiiliä, 5 laakerit. Tän hinta uutena on jotain 60 € varmaan. Päädyin sitten halpaan DeWalttiin. Tää ei ole tehokkain malli, mä en oikeastaan halunnutkaan tehokkainta aivan, koska ne painaa aika paljon, eli pitää olla tällainen yhdenkään käytettävissä. Sekä lisäksi, mikä makea etu tässä on, että tän oikeasti saa yhdellä kädellä tän kytkimen päälle, toisin kuin tästä sitä ei kerta kaikkiaan vaan meinaa saada yhdellä kädellä tuohon pysymään. Pikkuinen DeWaltti, mulla on ihan hyviä kokemuksia näistä DeWaltin työkaluista. Samaa korporaatiota kuin Stanley ja taitaa olla siihen kuuluu tää Black & Deckerikin. Tai 80-luvun keltaiset Black & Deckerit oli oikeastaan näitä niin kuin DeWaltteja ja Black & Deckeri lähti sitten siihen halpuuttamislinjalle, eli näähän on aivan susihuonoja nykyään. Tää tärisee tää kone. Mulle on tärkeää se, että se ei tärisisi kovin paljon sen kun
yhden raksaprojektin, kun halvoilla tärisevillä työkaluilla on hoitanut, niin on siitä joku semmoinen krooninen jännetulehdus ja tuo tärinä on tosi myrkkyy kyllä käsille pidemmän päälle. Ja kyllä tämä vaikuttaa ei ihan tarpeeksi tehoa. Kierroksia täytyy tietenkin olla se 11 tonnia ja nämä 125 laikat täytyy käydä siihen ja 59 €. Ainakin alkuun vaikuttaa nyt ihan hyvältä, ei olisi kannattanut tätä lähteä kyllä enää korjailemaan. Mutta tällä mennään nyt toistaiseksi. Ei riittänyt sitten vaan pokka ostaa akkukäyttöisiä laitteita, vaikka niistä vähän haaveili. Toisaalta silti, vaikka mulla on se akkukäyttöiset systeemit, niin mä varmasti tämmöstäkin tarvin. Välillä on hyvä tarkistaa, että se penkki varmasti menee sinne oikein. Nyt se on niinku varmaan ihan yläasennossa tossa. Jonkin verran se voi olla, että sitä tarvii eteenpäin riippuen kuskin pituudesta. Mutta joo, eiköhän tossa nyt uskalleta näillä hitsata loppuun. Toki jos penkki tulee yhtään eteenpäin, niin tästä on melko ahdassa tosta on kulkea kyllä, mutta eiköhän toi nyt onnistu. Suunnitelma näyttäisi toimivaa, eli nyt on nämä vedetty vähän pidemmälle kuin vaan heftaamalla kiinni siltä mistä ne saadaan ja sitten mä avasin jo tuolta. Mulla on kaikista päistä nämä heftit, eli nyt pystytään nostamaan tätä vielä ylöspäin niin paljon, että mä saan tuolta tiukat paikat hitsattua ympäri ja sitten se pannaan takas tohon ja vedetään lopullisesti kiinni. Tää oli siis se suunnitelma, eli tästä vedetään kuormaliinalla vaan vähäsen, jotta saadaan tonne tilaa ja täältä sen jo mahtuukin sitten ton nurkan hitsaamaan ja tuolta altahan se taitaa mennäkin aika hyvin sitten. Eli pitäisi toimia. Nyt se olisi sinne aika lopullisesti laitettu. Alkuun mä en laittanut sitä päistä aivan kiinni, vaan mä nostin koko jutun pois ja kävin vielä pöydällä sitten hitsaamassa kaikki nämä valmiiksi. Tässä oikeastaan huomaa, miten tärkeää olisi, että nuo sovitteet on kunnolla tehty, että ihan vähän jos joutuu täyttämään jotakin, että on liian iso rako, sitä lämpöä tulee ihan todella paljon tähän ja tässäkin varmasti kävi niin, että se vähän johonkin suuntaan vääntää nämä putket ja tätä joutui pikkasen tähän pakottaa ja kiilaamaan nyt paikalle. Eli se on tärkeää, että parametrit on kunnossa, tarpeeksi virtaa, että sitten voi edetä saumasta tarpeeksi nopeasti ja mahdollisimman vähän tuoda sitä ylimääräistä lämpöä siihen, niin pitäisi tulla niin kuin parempi. Mutta se meni siihen nyt ihan ok, voidaan jatkaa tällä. Eli tässä vaiheessa tää on vielä mahdollista irrottaa, kun ei ole vetänyt ihan päistä kiinni sitä ja kaikki muut saumat on vedetty ja nyt saa vielä nämä, mitkä jäisi tänne hankalaan paikkaan muuten. Olisi ne ehkä tosta mennyt, mutta huomattavasti paremmin saa tästä tehtyä. Sitten vaan kiinni. Tuo toinen puoli tuolla on jo paikallaan lopullisesti. Pienen tauon jälkeen taas hitsaushommat etenee ja nyt mä yritän päästä nämä tiukat paikat tuosta takaa hitsaamaan ja sitä varten
ruuvit auki ja kuormaliinalla mä vähän vedän sitä, jotta sai lisää tonne tilaa. Sinne mahtuu nyt ihan hyvin kyllä toi pilli tonne taakse. Mutta haasteena siinä on se tietenkin, että sinne ei oikein mitään näe. On toi valo tossa sitä varten ja sitten peilillä yritän katsoa. On kyllä ihan todella vaikea nähdä pieni pätkä kerrallaan ja sen peilin kanssa ja monta kertaa noita elektrodeja terotellen, kun sen aina tökkää sinne, niin ton toisen sain tehtyä ja nämä tuolta kohtaa, mistä näkee, niin saumat on ihan ok, mutta en edes kehtaa nyt näyttää, miltä se tuolta takaa näyttää. Kyllä siellä ihan sauma on ja hyvin se on sulanut, mutta ulkonäkö ei kyllä ihan kauhean hyvän näköinen ole. Että tässä on kyllä kulunut nyt tuntitolkulla aikaa, että mä saan noin pienet pätkät tonne taakse tehty ilman, että oikein kunnolla näkee. Ihan todella aikaa vievä juttu. Hitsaustyöt tässä jatkuu ja nyt olisi suunnitelmissa, mulla on nyt toi pääkaaren noin alemmat takatuet tonne heftattuna. Ajatus on, että mä vedän ensin ton takareunan niin pitkälle kun mä sen saan tässä, hitsaan valmiiksi. Jätän vielä etupäätä vähän sen auki, eli toi saa jäädä vaan tuohon heftiin ja sitten ruuvit auki ja kuormaliinoilla vähän puristan niitä yhteen. Toivon mukaan saa vähän tilaa sinne taakse, että pääsee kiertämään sen ympäri. Tuossa tuo matto on vaan sitä varten, että sinne pystyy mennä helpommin vähän makaamaan ja tekemään niitä hitsauksia. Pitää olla hyvä asento, tai muuten tuosta hitsaamisesta ei tule yhtään mitään. Joo, ulkona on varmaan 30 lämmintä ja juhannuskin on ihan kohta. Hitsaustyöt on vasta tässä vaiheessa tai koko auto ylipäänsä vasta tässä vaiheessa. Perä irti ja tuulilasi paikalle, penkit paikalleen, täytyy maalata tää koko sisuus ja mitä vielä. Vähän alkaa huolestuttavalta näyttää, että tuleeko tästä kesäksi autoa ja joku mulle sanoikin, että tämmöisien kaarien tekemisessä on varmaan 100-150 tuntia hitsaustyötä, jos se digillä tekee. Ja ehkä se on voi olla, että pitää paikkaansakin. Ja ehkä suosittelisin, jos päämotiivi on vaan päästä radalle ajamaan, niin ehkä kannattaisi harkita, että käy siellä päivätyössä ja säästää vähän rahaa ja maksaa siitä jollekin, että joku sen tekee. Toi varsinkin on alkanut kyllästyttää tosi paljon toi putkien hiominen tuolla rälläkellä, että ehkä siihen kuitenkin joku juttu kannattaa miettiä. Hyviä saumoja ja suht nopeasti sillä saa, mutta se on todella likasta ja ärsyttävää hommaa. Pakko olisi päästä kyllä kesäksi jonnekin jo testailemaan. Muuten näyttää ihan hyvältä, että kaikki paikalla olevat putket lukuun ottamatta pääkaaren noi alemmat takatuet, niin kaikki saumat on nyt hitsattu kyllä valmiiksi ja pääkaarelle ristikko ilman muuta, takadiagonaalit,
tuolla suunnassa. Ja tietysti jos mennään täältä sit läpi, jos mennään täältä läpi tuonne iskaritorneihin, niin sekin sitten vielä. En tiedä, täytyy katsoa jostakin, että mihin mä saan laitettua sen moottoriohjausboksin sitten, jos ne putket sinne tulee. Kai sillekin joku paikka sieltä löytyy sitten. Sitten sähköt nippuun ja sitä rataa.